Koditiion tehtävä on merkittävällä tavalla helpottaa ja nopeuttaa asuntokauppaa poistamalla yleisimpiä omistusasunnon vaihtoon liittyviä ongelmia. Idea palveluun syntyi omasta tarpeesta. Oltiin vaihtamassa suurempaa asuntoa ennen ensimmäisen lapsen syntymää, mutta ajan löytyminen tuntui lähes mahdottomalta. Mielellään sen koko prosessin olisi siirtänyt jonkun muun harteille. Siitä kipinä Koditiion perustamiseen syntyi. Syntyi ajatus palvelusta, joka yksinkertaisesti poistaa suurimman osan asunnonvaihtoon liittyvistä aikaa, rahaa ja vaivaa vievistä työvaiheista. Ei tarvitse etsiä sopivaa välittäjää, stressata rahoitusta, organisoida pikaremontteja tai miettiä aikatauluja. Käytännössä me tarjotaan asunnon myyjille markkinoiden tarkin tekoälyyn perustuva hinta-arvio ja sen pohjalta tehty käteistarjous. Asunnon tarkastuksessa tarkastaja käy asunnon läpi huonekohtaisesti ja täyttää sovellukseemme tärkeimmät tiedot huoneiston ja taloyhtiön ominaisuuksista ja kunnosta. Näiden tietojen perusteella annamme asunnosta hinta-arvion ja teemme käteistarjouksen. Asunnon ostajille tarjoamme tarkasti läpikäytyjä, remontoituja, muuttovalmiita ja riskittömiä asuntoja, joihin voi halutessaan antaa nykyisen asuntonsa vaihdossa. Maksamme siitä markkinahinnan. Parhaimmillaan asunnonvaihtajat säästävät avullamme jopa kuukausia aikaa, kymmeniä tuhansia euroja rahaa, vaivasta puhumattakaan. Tuntuu hienolta saada olla mukana ihmisten tärkeissä päätöksissä ja rakentamassa palvelua, jolla on todella merkittävä positiivinen vaikutus ihmisten elämään.